Joo, sairas tää. Onks köyhä Johanna muuta? Kertokaa mitä se menee! Saikku! Oliko se Onni mesto? Kaikki mesto on tullut. Pitäis olla. No niin! Kenen vielä tää? Hakekaa joku se takkina sieltä. Okei. Rappa! Sairasti. Takkinen. Ode! Rappa! Hakekaa se joku se juoppa. Hakekaa joku se takkinen sieltä. Missä se on? Ojote! Jännistää. Jaksakseenko siellä joku 2 biisiä? Ei monet saattaa olla. Ei saa kyllä. Menee liian hyvin. Takkinen tarvitaan tulee! Kirkkonumme joka päivä. Ai joo! Ottaa. Keihin Mikko! Mikä tää biisi on? Kerro mitä se menee! Mitä se meni? No mukaan tää vaan. Riitä. Hei, ne haluais pistää vähän volaa tuolla. Se on tuolla. Noin. Ei kuulu vielä. Tohon ääni. Vaihtakaa mikki. Anna sulle mikki. Joo, vaihtaa mikki. Joo, niin. Täällä. Asia. Ole. Täällä on 1 kirkkonummi, 2 gangstahurri. Meillä menee 3 pesän, 4 grammaa budissi. No niin. Eikö kaikki MC:t valmiina? Joo. Yleisö on valmiina. Mitä se menee? Poika, ei tuu mitään muuta kuin sama poika.
syntineroja, mut nykypäivänä noinkin synkiveroja. Vielä ristat yhteen liimataan peloissa. Olihan munkin jotain siimaräiskeloissa. Kylillä näin jätkät ylittää aina tikku peuraa. Varmaan tos seulatti painaa sun neulaa. Kuudes linja. Mitä vittu? Niinhän se on. PVH, Jaakkomäki, Kedon, Heveli, Kaneetela, Kirkkonummi, maan päällä on helvete. Sairakseen ja korja, jonne repisin. Yhtä iso entropia, älä vedä överiin. Jälkiäinen viitti pimeä kaupan päälle räkäsy. Yhden kätensä savu, mielen puoli pelästyy. Laitat betonia, asfaltti mun vieressä. Koska se varava viehättää. Miten se nyt sanois? Jätkäni saatikoin. Realitate olojanne, ikisette olojanne. Tyydytä olojanne. Pois! Kierto ilmaisu maailmalle. Jokainen vittu maali kansalainen. Ikä totuuden saatu koskaan. Ei ole sitä. Pidä päät, pysy ihmisenä. Lainittiin kuulta kivillä. Pureutuu pala purkus jo välissä ja rivillä. Testamentta pahoinvoinnin. Vailla siellä viimeistä päivää ja maksamatta lainaa. Sippaan monessa konttia suora huolosta. Tynyt ruuhon, mutta elämäni kunnossa. Näitä tilakkaama liiotia, liiakkaama liian. Olis kujan alla, kun mielen tilat on vakavia. Mielen pahoitettu tahallaan, niin vedä vittu sekopaissa. Silppu kämpä ja valisto tuli tikois. Nyt ei jouta itku olla meidän markkinoilla. Mun perällä on itku, ei se aio skarpin olla. Tunne seuraavan romahduksen lähes kuinka mahdollista jasta tunnistaa oikean ystävän. Ilman sitä tauko sydän verran on laskettu pois. Täällä vauhtoo, miten kollena parempi ois. Nimestä Suomessa ei mun pääsemään pois, viitu koskaan.